Moikka moi! Tervetuloa kovasti paljon mun joulukalenteriin. Elikkä tarkoitus olisi saada aikaiseksi 24 videoa jokaiselle joulukuun päivälle aina sinne aattoon asti. Että tää olisi jotenkin mahdollista. Osa näistä videoista on tehty etukäteen, koska aikataulullisesti olisi aivan mahdotonta muuten onnistua tässä, ainakin meikäläisen, koska työt ja muut joulukiireet siihen vielä päälle, niin ei liikaa aikaa koneella istuskella näin joulukuussa. Mutta joo, toivottavasti viihdytte tämän joulukalenterin parissa. Mä oon suunnitellut vähän erilaisia ja erityylisiä videoita ja tämän päivän luukku aukeaa nyt. Tänään meillä olisi vuorossa tällainen pikku kilpailu, nimittäin jouluinen kuvakisa. Ja säännöt ovat seuraavanlaiset. Ota pelissä joku kiva jouluinen kuva. En määrittele sen enempää, mikä on jouluinen, mutta tärkeintä on, että siitä välittyy jotenkin se joulunen tunnelma. Jokainen saa osallistua vain yhdellä kuvalla. Ja kuva ei saa olla muokattu, paitsi ainoastaan siinä SSO:n omassa kuvanottotilassa saa toki käyttää niitä säätöjä ja muita höysteitä. Mutta ei siis lisäillä millään kuvamuokkausohjelmalla mitään. Sillä ei ole väliä, esiintyykö kuvassa ihminen, hevonen, 3 hevosta, 10 pelihahmoa vai mitä ihmettä. Mutta kunhan kuva on jostain peliin liittyvästä otettu, niin tämä riittää minulle. Ja kuvan pitää olla lähetetty joulukuun 7. päivään mennessä. Kilpailun tulokset mä tulen julkistamaan videon muodossa 10. päivä. No, mitä tästä sitten voipi voittaa? Niin voittaa voipi mainetta ja kunniaa. No, ei vaan. Ehkä toki sitäkin, mutta palkintona on voittajalle 500 Stars Coinsia. Sillä voi sitten ostaa itselleen jonkun kivan pikku joululahja vaikka pelissä. No, miten sitten osallistuminen onnistuu, niin nappaa kuva ja lähetä se mulle sähköpostissa osoitteeseen sonianapelcamp@gmail.com. Ja tää sähköpostiosoite löytyy nyt myöskin tuolta videon kuvauksesta, eli kannattaa melkein se sieltä kopioida, niin ei tarvi arvuutella, meneekö nyt oikeaan osoitteeseen vai ei. Ja mä tuun kaikki osallistuneiden kuvat julkaisemaan silloin 10. päivä ilmestyvässä videossa. Ja mä toivonkin, että laittakaa siihen sähköpostiin mukaan viestikenttään teidän pelaajan nimi, minkä mä sitten julkaisen sen sun ottaman kuvan yhteydessä. Teidän oikeita nimiä enkä sähköpostiosoitteita tietenkään videossa en julkaise, joten ei mitään hätää. Ja hei, onnea kaikille kilpailuun ja kannattaa pysyä kuulolla. Ehkäpä vielä joku toinenkin kilpailu on jossain kohdassa joulukuuta vielä luvassa. Ja jos tuli jotain kysyttävää, laita kommentteihin tai pistä sähköpostia. Mä koitan vastailla pikaisesti. Moikka moi!